Vaappu. Tässä on mun viesti sulle. Joo, ootapas kun mä lasken. Vaappu, tässä on mun viesti sulle. Älä tee tästä vuodesta sitten yhtään surkeet. Tai no tee vaan. Jos se sun olo helpottaa, niin voit tehdä tästä vuodesta tosi mukavan. Niin kuin aiemmin, kuten kuuluukin, kun itse asiassa on taas käynyt niin, että synttäreitä juhlistaa. Ja mä vielä toistan sen. Nyt on tullut aikaa nyt. Se on taas lähestymäs. Valman synttärit lähellä. Sä oot Oulussa. Siellä on koleeta. Jossain koulussa ei oo tarvetta, siis mulla, enää sinne mennä, koska ei ehdi, kun on Jooseppi ja Pattiskin, se on vaan niin. Mä oon funtsinut että mitä hän ostais lahjaksi sulle vappu, mut ei oo kyhny, joten tää saa kelvata.